Morjesta vaan kaikille, tervetuloa katsomaan uutta videota. Ja tässä videossa me lähdetään avaamaan tosiaan Ikon pakkaa muun muassa. Varmaan jotain muutakin, ehkä en mä ole ihan varma mitä kaikkea me tähän videoon saadaan aikaiseksi. Tai sitten mä lisään tähän videoon myös Rivals-revot, mutta en tiedä, nyt on keskiviikkoilta kun tätä kuvaa. Ja siellä lähdetään submittaamaan viimeinen squadi Ikon pakasta, sain ne just tehtyä. Ja tosiaan Max 87 Base Icon Player Pack ja lähdetään se kohta avaamaan, mutta voitaisiin sitä ennen vielä koittaa vääntää tää totvipakka, paitsi että oliks meillä yhtään 8 Fesse Goldia, minkä mä saisin tähän. Ei kyllä oo. Että tossa on vaan Barcelonan pelaajia enää tällä sivulla, paitsi on siellä yksi Spursin pelaaja ja yksi Rellunäijäkin, mutta ei saada sitä tehtyä ainakaan tällä hetkellä. Sieltä tuli tosiaan pelaaja SBC Angel Gomez, joka pelasi myös Suomea vastaan. Mä en edes tiennyt, siis tämähän oli ennen niin kuin ihan hyvä kämi, mutta tää on näköjään oppinut puolustaa tossa niin kuin varmaan viime kesäaikana tai jopa viime kaudella. Niin tällä on niinku aika all-around statsit, että jos te tarvitte jotain keskikenttäpelaajaa englantilaista, mahdollisesti Ligue 1:stä, niin tässä on kyllä aika hyvä box-to-box rooli, pystyy pelaamaan tuossa keskikentällä, ja hintaakin vaikka 81 ja 82 tiimit, niin tämmönen 30-40 tonnia, niin ei ole yhtään paha hinta kyllä siitä, ja muuten tänne ei vissiin tullut mitään muita uusia SBC:itä, sitten vielä katon evoluutiot, mutta tuskin on mitään tullut. Joo, ei täällä oikeastaan mitään näy. Noin on tosiaan vielä tekeillä ja muuten ollaan aika hyvissä tällä hetkellä, että heiti se uuden tiistain tulleen evoluution, niin paukubarsille, niin kubarsi näyttää tällä hetkellä täältä 93 visioni. Niin tälle joku hyvä topparievo, mikä boostaa vähän dribblingia ja hyvin defendingia ja fysikaalia, niin ai, että tässä tulee hyvä lappu. Siis joku plus 20 fysikaalia ja onko se vähän liikaa? No ei se ole. Plus 20 fysikaalia ja joku plus 10 defendingia, niin ai, että se on mun avaustoppari totyvasti. Mutta ne upit nyt vaan tarvistaisi pikkuhiljaa, mutta no, niitä pitää odotella varmaan hetki. Ja lähdetään vaan eka nämä peruspakat ja sitten lähdetään ton Ikon pakan kimppuun ja varmaan meillä on jotain preview-pakkaakin sieltä. Ja tänään ei tosiaan tule mitään 8 60 minuutin shortsia, koska en voi sitä nyt tehdä, kun tehdään tästä videota. Ja se sitten jatketaan sitä, kun ei tule mitään semmoista kontsaa, että pitäisi siitä ihan videoksasti tehdä, että se on ihan mielenkiintoinen konsepti, kun pitää katsoa, että jos se lähtisi toimimaan. Se olisi meidän ihan mukava semmoinen nopea 60 sekunnin kontentti. Transferlista on vähän täynnä, siellä on vähän sijoituksia kaiken näköisiä juttuja varten, niin pitää katsoa, mitä niillä sitten tehdään. Ja kai me lähdetään vaan tästä pidemmit puheet sitten avaamaan tämä, ja kyllä mä tähän videoon vielä jotain lisäksi keksin, mutta lähdetään no ainakin avaamaan tämä Max 87 Base Icon Player Pack. Mä haluan täältä Barcelona päästään present pelaajia. Mä en tiedä yhtään, että paljon niitä on tähän alle 87 ratingiin, koska Barcelona on pelannut niin hyviä pelaajia, niin niitä ei varmaan ihan hirveästi ole, mutta mä voin nopea katsoa tästä kakkosnäytöltä, että mitä mun on mahdollista saada tästä niin kuin silleen, ketkä voi tulla. Eli mulla on mahdollista saada tästä Kluivert, Petit, Ciambrotta tai Larsson. Okei. Ne olisi kaikki, ketkä on pelannut Barcelonassa. Eli joku niistä neljästä, niin mä oon ihan tyytyväinen. Ja jos tulee joku hyvä käyttökelpoinen muu ikoni, niin mä oon tyytyväinen. Tässä oli ilmeisesti joku 24 vaihtoehtoa, joista about joku 10 oli ihan tupla V tästä. Niin lähdetään katsoa, mitä me saadaan. Sieltä ensimmäinen ikon pakka, FIFA 20, ei kun EAFC 25. Se on argentinalainen strikeri, se on Hernan Crespo. Se on argentinalainen. Viimeksi kun mä katsoin, tää oli joku 170 tonnia ehkä tää hinta. Jos mä en ihan väärässä ole, täällä on Powerheader plussa. Ihan ok statsit, mutta jos nyt rehellisiä ollaan, onko tämä parempi kuin Adama Traore tai Son? Ei valitettavasti. Että ekasta ikon pakasta ei oikein onnistunut ja näköjään tämä on vähän kalliimpi vielä, mitä mä olet. Eli 200 tonnia. Mikä tässä sitten maksaa? No, tupla 4 on hyvä. Poacher plus plus on ihan ok. Aerial Powerheader plus Acrobatic Finesse, ne on ihan kivat. Tää on pelannut tosiaan River Plate, Parmas, Lazios, Interis, Chelsea, Milanis, Interis, Interis. Hetkinen, miten siellä on Inter tossa tolleen? What? Mitä? Okei, okay, en tiedä. Genoassa ja Parmassa, eli aika lailla Serie A:ssa viettänyt koko uransa. Hyvä shooting, ihan ok dribbling, ihan ok pace, ihan ok heading ja jumping. Stamina vähän ihkee. Tupla 4 tosiaan oikein jalkainen controlled. Toi. Juoksutyyli ja ei se nyt ehkä se paras tosiaan ollut, että parhaat tosta sitä millin luokkaa. Chola on joku 800k, Fernando Torres on joku about sen millin. Mut kai toi nyt penkillä tulee, meiltä taas siellä, itse asiassa ei meiltä siellä lähtenyt ketään, kun ei tiedä, niin ollut näköjään penkillä, mutta
Mitäs kaikkea me sitten tuolla keksit tässä? On taas tuolta toi Hernan Crespo. Katotaas. Jos me vertaa sitä nyt Soniin. Son vie kaikessa. Adama Traore vie kaikessa paitsi shootingissa. Salma vie kaikessa. No, Jamali no, vie melkein kaikessa. Että ei tää kyllä niinku oikeastaan riitä. Ja sit jos mietitään penkille sitä, niin Murieliin verrattuna, niin sillä on vaan parempi shooting. Joten ikävä kyllä, tää ei tuu mahtumaan edes varmaan meidän penkille ennen kuin Casado on tehty. Mun pitää siihen vielä pari rivalsia pelaa. Siis, mähän olin tänään, mä pelasin tossa rivalsia, mä en oo vissiin hävinnyt yhtään Div 3 rivalspeliä vielä. Mä olin yhden voiton päässä Divari kakkosesta. Sitten mulla tulee Suomi-vihu ja mä hävin silleen, että nyt pitäisi sitten ottaa 3 voittoa putkeen, jos haluaisi tota kakkosdivaria. Kyllä mä siihen koitan vetää vielä ennen huomisia revuja ja näin poispäin. Tässä tosiaan sitten näkyy se joukkue, niin kuin äsken näitte. Et on kyllä toiminut. Ivobi on ollut kyllä hyvä. 1 plus 1 tehot vaan, mutta on tykännyt suuresti. Bellingham 10 plus 14 tehot. Adama on ollut ihan hullu. Siis tää teki jossain pelissä joku 5 maalia. Tai jotain vihua vastaan. Ja Salmakin kyllä välillä paukuttelee tuolta laidan tontilta ihan hyvin. Ja paljonkohan Kurtua arvo on tällä hetkellä? 45 tonnia. Okei, se on pysynyt aika samana, joten ei tarvi siitä murehtia. Mutta Hernan Crespo tuli tällä kertaa. Ei voi mitään. Olisi sitä parempaakin voinut tulla, mutta on tällainenkin hieno tuo ikonikuva. Mä tykkään noista hiuksista. Niin ihan ok saada klubi tämmönen. Voi sille ehkä joskus oli jotain käyttöä jossain kapeessa. Friendlyissä. Mutta lisätään tähän videoon varmaan jotakin kaiken näköistä vielä, mitä mä keksin. Tai sitten tähän tulee rivalservut. Pitää katsoa. Jotenkin mä yhdistelen näitä sitten. Mutta tämän klipin osalta lopetetaan. Mutta hypätään vaan seuraavaan klippiin. No niin, mä nyt päätin sitten, että lisätään nämä rivalsrevut tästä näin sitten tähän ikonpakkavideoon, niin nyt sitten avataan vielä rivalsrevu tähän loppuvideoon, ja tässä tosiaan tiimimyllä vedettiin, vähän vaihteli Ivobi ja Patrinkaa tota jengiä, ja siis mulla meni eilen illalla ihan siis täysin motirivalsiin, siis mä siis kuittasin varmaan 20 peliä 0-0, kun siis mä vaan koitin hunttaa voittoja, ja joo, perus, niin ollaan nyt kolmosessa, mä sitten heräsin tänään aamusti 6:00 pelaamaan muutamat voitot, että mä sain nämä voitot, kun ei vaan illalla napsunut noi pelit yhtään, niin päätin sitten lopettaa. Niin lähdetään nyt sitten katsoa, että mitä me saadaan näistä Div 3 rewardeista. Ja ensiksi olisi pari 84 plus pikkiä, ja näistä voisi tulla joku hyvä kortti, vaikka joku tommonen uusi Total Rush pelaaja, vaikka, miten olisi. No ei, mutta se tulee Hegerberg, okei, se on kuitenkin joku about mitäköhän se olisi joku 25-28 tonnia, niin kalliimpi kuin Undav kuitenkin, niin otetaan Hegerberg siitä. Ja se ei listalle kyllä tällä hetkellä mahu, se on vähän täynnä. Ja sitten lähdetään toisen kimppuun. Sieltä muuten tulee tänään, kun tämä video tulee ulos, niin todella hullu promotiimi. Mistä? Total Rush 2. Tai Total Rush Team 2. Niin siis siellä on niinku, no jos ette halua spoilea, niin skipakkaa video vaikka joku parikymmentä sekuntia eteenpäin, mutta siellä on niinku Messiä ja siellä on mitä kaikkea. Siellä oli Putellasi, Salahi, Tomori, Lewandowski ynnä muuta. Mutta tässä on tosiaan meidän rewardit, eli 82 plus totvipakka, sitten on megapakkaa 75-15, 75-35, joten lähdetään megapakalla liikenteeseen tuttuun tyyliin, niin kuin aina ollaan lähetty, ja sieltä tulee ranskalaista STtä, näytti ihan lakasetelta. Kyllä, näin oikein, ja lähdetään katsoa, mitä kaikkea täältä sit jätetään noiton klubiin, koska niissä saa kuitenkin kolikkoisikko tuolla listaloista tilaa. Muut voidaan vaan kviksellata. Mun pitää tuota listaa varmaan tyhjennellä videon jälkeen, että saadaan vähän listautua sitten näitä pelaajia, mitä näistä rivalsrevuista tulee. Tää on myytävä pakka. Mä haluaisin tästä nyt jotain vähän konsseja, koska mun on sijoituksessa niin paljon konsseja, että tuo ylhäällä on vaan 200 000, mutta täältä ei tule edes walkouttia. Se on M-Bok vissiinkin. Kyllä vain M-Bokki sieltä tulee. Eli ei mitään hirveä kallista. Onko Joao Felixilläkään mitään arvoa tällä hetkellä? Ei oo. No, pistään klubiin ja toivotaan, että joku menee johonkin Evoon jossain kohtaa, että ne nousis vaikka hinnassaan. Ja hintään tää 75x35 varmaan loppuun, niin lähdetään vaan totvipakkaa tästä seuraavaksi. Ja ei tuu volkauttiin. Sieltä olisi kyllä kelvannut joku kiva volkautti, mutta sieltä tulee Pavlidis. Kreikkalainen strikeri, joka iski Englannin verkkoon pari maalia ja siitä sitten sai tämän informin. Ihan hieno kyllä, että upotti Englannin yhdessä ottelussa. Ja
Mulla ei ilmeisesti mitään preview-pakkoja täällä oo. No on mulla Silver preview-pakka. Se onkin niin tärkeä. Hei, kato, sieltä tulee boardit. Yes. Ei näitä vaan avata, jos saadaan First Ownerin niin joku parsa pelaaja, niin se olisi ihan kiva, mutta ei ainakaan vielä näkynyt. Ja promopakoissa ei ole loogisesti mitään, joten lähdetään sitten vaan avaamaan 75x35, eli tää on vähän niin kuin Ultimate-pakka ja plus 5 pelaajaa. Eli lähdetään katsomaan, mitä sieltä tulee. Sieltä tulee meidän ensimmäinen Total Rush-pelaaja pakasta. Mä en ole ennen saanut näitä yhtään. Se on Stanisic. Oho, ja olisi ne ollut edes joku parempi kuin Stanisic. Herra, jästä, tää on 84. Mut se on meidän ensimmäinen promokortti pakasta. Mä oon tyytyväinen tähän. Päkätään sitten ensi promossa se Putella ja Lewandowski, kun se tulee Team 2, niin päkätään ne sitten. Ei tällä Juranovicilla ole mitään väliä. Sanoinko mä Stanisic alkuun? No, Juranovicia tarkoitin kuitenkin. Ja Alaba, Casemiro, Romero, Berardi, Blackstenius. Täälläkin on ihan hyvät statsit. Nepenthe silloin, Evossa toi tällä hetkellä, mutta tuliko täältä mitään, on paras, mä oon evonnut jo Christensen ja sille ei tää mitään, tuliko täältä mitään muuta. Oi oi, Sergio Busquets kelpaa, vaikka ei sille nyt mitään tee. Ja eipä täällä oikeastaan mitään muutakaan hyvää sitten oo. Miksi mä swappasin noin, kun mä se voin heittää ne vaan duplestorakeja, kun nyt mä joudun tekemään näittekaan jotakin. Mä myyks nää vittu mitään? Ei ne kyllä myy mitään, otetaan Quicksellel vaan. 1700 kolikkoa niistä ja mitäs me sit lähettäis tekemään? Varmaan pitäis lopetella tää video, mutta sitä ennen niin Ferran Torresille pitäis tehdä 3 maalia, niin saadaan se tehtyä. Ja sitten Casadolle pitäis tehdä 1 clean sheet, niin saadaan se tehtyä. Joten me voitais aloittaa tää Great Guti evoluutio melkeinpä nytten. En mä ainakaan näe siihen mitään haittaa, niin käydään nopea läpi, että mitä Barsa pelaa tähän menee. Eli tähän menis mun klubista. Niin, Kika Nazaret. Ja tästä siis tulisi ihan hyvä. Tupla nelonen, oikeajalkainen. Voi pelaa strikeria, jonka takia tämä on hyvä. Koska täällä on ihan ok. Pace shooting, passing, dribbling, physical. Ja defendingikin on ihan hyvä. Nää playstyle, se saa finessen tästä. Sitten siellä on finesse chip shot, pinged pass, inside chip pass, technical, flare ja relentless. Tää voi olla aika kova strikeri kautta cami. Mut CML tänne niin sit ois toi Playmaker plus plussa. Mut sit taas tää tulee 85, noin huonoilla statseilla. Niin tää tulee statsien puolesta varmaan menee voihin, mut sit taas toi 85 rating, niin niitä ei varmaan vielä ihan hetkeä tuu. Jonka takia mä en tuu Kika Nazarettiin heittää tohon evoluutioon. Sitten Pablo Torre on toinen vaihtoehto, koska Casado saa ei mikä rooli plus plus on sit kun toi on valmis. Joten se ei käy, joten pitää heittää Pablo Torre tähän. Ja Pablo Torres tulee 84, ne menee ainakin nyt jo evoluutioihin 84, niin sen takia taisi ihan safety tehdä. Täällä on hyvä defending ja physical uusi evoluutio, tai ajatellen sit kun tulee joku keskikenttä evoluutio, mikä antaa paljon defendingia ja physicalia, niin sitten täällä on tosi all around statsit, niin me voitais toi tosta submittaa, kun me saatiin about rivalsista toi 65 tonnia coinsseja, niin heitetään Pablo Torre siihen ja lähdetään sitä sitten evolvaamaan, ja mä en muista, että missä tää piti evolvaa, oliko tää siinä Evo-areenassa. Joo. 6 voittoa Evo-areenassa, 8 voittoa Evo-areenassa ja 10 voittoa Evo-areenassa. Mitä? 24 voittoa Evo-areenassa, voi morjes. No, tossa menee vuosi, että on saa tehtyä. Siinä on vähän rekordia, se meni varmaan joku 20 miinukselle lisää. Tai sitten miinus 20 tuli siihen taas, niinku tossa noin eilen. Oli vähän motimaissa, mutta ei voi mitään. Pitäisikö näitä 78 tuplia vääntää? Saanko mä tehtyä näitä? Saanko mä rareja noista sen verran? Paljon jos mulla on näitä rareja täällä. No olis mun täällä muutamat raret näihin. No ehkä mä en niitä kuitenkaan tähän videoille näenkään. Tää video on kuitenkin aika täynnä, kun tässä on jo se ikon pakka ja sitten nää rivalsrevut, joten eiköhän me lopeteta tää video tähän, joten pist videolla tykkäys, jos tykkäsit, tilaa kanava, jos oot uusi täällä, ja me nähdään ensi videon parissa. So, heipä, hei!